se näyttänyt hyvin sen kameran koo? Mitenkä pikkuinen tämä on? On snadin kokoinen kamera. Tämä on hyvä toiminta tämän kanssa, että se kiehättää ton kimpalin. Kimpalin tuolla suoraan vaikka kuvua. Sitten minä testasin tuota, kun jokuhan sitä eilen mainitti, kun siellä tallissa vielä kyllä ne valot kuvas. Sehän tekee monella kameralla, niin tässä on nyt, minä älysin, että sen pystyy vaihtamaan 50 tai 60 hertsiä. Hertsiskö niitä nyt sanotaan, niin pystyy vaihtamaan sen taajuuden. Se jollain toisella taajuudella, jos puhelimella tai millä tahansa kamerilla kuvu, niin varsinkin kun tuollaisia heikulampuja, niin se väläkkää se kuva. Niin sitä taajuutta kun vaihtaa, niin tuntuu herkkivä se väläke. Joo, täällä meikä on vielä työhommissa. Työhommissa, tiistai päin. Siinä on vähän kampetta tuossa, mitä pitäisi esitellä. Uutta kelloa on tullut. Ei ole mineraalisaippua, mutta kalankäsittelijän saippua. Siinä on muuten semmoinen saippua, millä lähtee se tuoreen hajun, kalahajun niin sormista pois. Spin tupeja on siinä. Siinä on noita jasukalasakseja, noitahan minä pystin arvontamaan ne yhdet. Hikipuolta on fluorokarbonia. Siellä näkee jää vielä yhdet nyt jasunsakset. Kalapihtiä. Siinä on vähän semmoista tuoteesittely kampetta. Työn sarkka. Mulla on vene nyt siellä. Teipottavana, että minä suon sen ihan huomenna suon takaisin veneen. Se on päivä 10 lenkki heitetty ja nyt alkaa grillaushommat. Tehdään siinä vähän kasler-leikettä, sitten huidun tuhti. Siinä on kanssa niin oikein tuommoinen kivikylän niin lihapitoinen makka. Vähän lihapuolta ja salaattia sitten tehdään. Vähän meikä rilloa nuo ja salaattia kylykkejä. Ai ai. Kylläpä roppa kiittää taas. Ai ai ai. Sieltä vaan tulee. Sieltä sitä herkkua tulee. Nyt on nopeet päässä. Mä oon niin nopee. Vittu mä oon nopee. Joo, nyt on syötyjä, juotuja. Lenkkeiltyjä. Eemi tuli hakemaan lisää makkarata. Ja paljon sitä on 10 tuntia kerennyt tehdä. Työt tehty. Harrastukset hoidettu kaikki ja nyt on vielä tämä YouTube-harrastus tässä ja lasten ruokkiminen ja näin. Nyt ollaan ulkona ja ulkona tiellä ja mitä? Ai missä makkara? Minun housussa. Minun housussa on sinun ruokamakkara. Otatko sinä makkaran suuhun? Otatko sinä makkaran suuhun? Otatko sinä makkaran suuhun? Onko ne tuolla pihalla ne vai sisällä? Nämä on nopeet. Hei, vahi lapsia. Nämä on nopeet. Lapset ovat vastuullisia. Niinhän nuo näyttää ole. Tämmös. Mitäs makkaramiehiä tiellä on? Makkaran syönnissä suupärissä, kun moottori pyörii. Koetettapa sitten viimeisenä pätkänä. Tämän pätkän jälkeen, niin tässä on semmoinen slow motion toiminto, eli hidastetun video. Videon teko, niin minä laitan videon loppuun, se katsotaan minkälainen pätkä. Minä juoksin tuossa pikku pätkän, niin
Katsotaan miten toimii. No. Missä äiti on? Äiti tullut kohta, se on sisällä. Makkarata hakemassa. Niin katsotaan miten se slow motion toimii.